Susan! Sehän on Risto Reipas. Katsokaa, haakas. Eikä he eivät haluakaan tulla synttäreille. On hänen syssä. Eikä meillä ole lahjoja hänelle. Olemme paras lahja, jonka joku poika voi saada. Taas. Tämä on paras, saravaras lahja, minkä kukaan voi saada. Nalle puu! Missähän kaikki oikein ovat? Joko on aika huutaa yli? Jaa, sitten minä nimmettis. Kyllä haluan tietää, mikä se on, äkä se on. No, äkin näistä olla älykää nimmettis. All right! Poika, et ole nähnyt vielä mitään! Vai mitään! Tapani toivottaa hyvässä! Hauskaa! Hei, mihin hän meni? Poika. Moi! Siltä loppui moi!